No, mun uran aikana on lukemattomia tapauksia, missä nuoret, myös vanhemmat, mutta usein nuoret ajattelemattomuutta oikoradan yli. Saattaa olla, että matkapuhelin tippuu asemalla kiskoille tai tuuli lennättää pipon ja se nopeasti haetaan sieltä. Rataturvallisuudesta on tärkeä puhua. Se on semmoinen, mitä ihmiset ei yleensä tule ajatelleeksi. Sen takia meidän tarvitsee tehdä jotakin, että me saadaan heräteltyä nämä ihmiset, että ne tulee miettineeksi sen, että kuinka vaarallinen paikka toi rata oikeasti on. No me työryhmällä mietittiin, että me halutaan nimenomaan nuorten ehdolla ja nuorten näköiseksi tämä video tehdä. Ja kesäkuussa sitten järjestettiin Helsingissä tällainen työpaja, johon osallistui tällaisen ruutiryhmän jäseniä. He saivat ideoida sitten, että minkälainen tästä videosta kannattaisi tehdä, ja sieltä saatiin hyviä ideoita sitten. Se olisi mahdollisimman sellainen omakohtainen tai sellainen, että tolleen voisi oikeasti tapahtua. Että joku on tehnyt joskus noin, ja että siinä voi oikeasti käydä pahasti. Että se olisi sellainen koskettavampi, tulisi lähemmäs. Nämä selfiet on tällä hetkellä yksi näistä ongelmista, mitä on. Mennään tuonne radoille tai radan läheisyyteen ottamaan kuvia. Se on etenkin semmoinen tilanne, missä se junatulo on hirveän vaikea huomata, koska sä oot keskittynyt johonkin muuhun kuin tarkkailemaan niitä raiteita. Kun mä esim. Näin tänään, jos meni raiteen yli 3 pikkupoikaa, sellaisia 10-vuotiaita, niin mun mielestä sitä voi silloin sanoa jo ongelmaksi.